Hei, sulla on vielä aikaa poistua täältä. Terve. Hei, vähän käytöstapoja! Sotti, mä ajattelin ottaa tämän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. Ja sinähän nossustele, etkä liimaile mun kaupassa yhtään spermaa. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaali. Mulla pitäisi olla vielä jokunen... Mä en ota homoa. Ota herkkua vastaan. Missä? Nämä sinä voit viedä vaikka Ossille! No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potnonkaa. Sunhan se pitäisi tietää. No, mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Kuulinko mä oikein? Väität se mun naurettu valehtelijaksi. Sun naisystäväsi. Mahtaako sulle nimi Taneli Sonne tuttu? Kyllähän mä Tanjuskan muistan. Kohta sä muistat. Isoäidin. Mun nimi on 30 €. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään appelsiini. Krista